etuiskarithan tässä vuotaa tätä öljyä. No ikinä purkana PV-etuiskarita, ne vois kyllä mielenkiinnosta ottaa auki ja vaihtunut tiivisti. Olikohan tässä tää T-palakki vääntynyt, kun en muista. Nastarengas on äässä. Tuossa olisi siihen kesärengas laittu. Ihan taitaa olla uusi. Deli. Tästä mäkin vaihtuu täällä. Kahtona nopeusmittarin pyörittäjät ja nopeusmittarihan tästä puuttui. Kun tuo nopeusmittari vairikka tällaisen. Hyvin kyllä kulukoo tuossa tiellä kävi ajamassa. En ajana kaasupohjassa, niin kyllä liikkuu ihan sutjakasti. Niin. Tämmöstä.